Mikä on parasta, mitä tällä lehdellä voi saada aikaan? Me luotiin tää Virtaa-lehti konseptista alkaen ja tästä tuli tosi hyvä. Yhdessä asiakkaan kanssa aloitettiin ideoinnilla, minkälaista sisältöä me voitaisiin tänne luoda, minkälaisia juttutyyppejä ja kuvitustyyliä luotiin eläväiseksi, niin saadaan kivasti tuotua niitä eri sisältöjä visuaalisesti. Tähän lehteen me valittiin esimerkiksi tämmönen ihana matta ja huokonen pehmeän tuntunen paperi. Paperivalinnalla on väliä. Lehden tekemisessä tosi tärkeää on se, että lopputulos oikeasti palvelee sitä lukijaa ja ne aiheet kiinnostaa. Tässä auttaa tosi paljon, kun ennalta konseptoidut juttutyypit. Me huolehditaan siitä, että lehden sisältö on oikeasti tavoitteita palveleva, se on helposti luettava, projekti kulkee kokonaisuudessaan ja aikataulussaan ihan sieltä suunnittelupöydältä sinne postinjakelun kautta asiakkaille. Entä minkälainen lehti houkuttaisi teidän asiakkaita?